Tervetuloa Leffatykki-podcastiin. Mielensäpahoittaja, elokuvan ohjaaja ja toinen käsikirjoittaja Nome Karukoski. Mielensäpahoittaja on hahmo, josta on moni luonut sekä Tuomas Kyrön kirjojen että niistä tehtyjen radiokuunnelmien pohjalta varmaan oman mielikuvansa. Paljonko tämän elokuvan mielensäpahoittaja muistuttaa sitä mielikuvaa, joka sinulla oli ennen sitä elokuvan tekoprosessia? Mulla on silleen hauska tilanne, että mulla ei ollut oikeastaan minkäänlaista käsitystä tästä mielensäpahoittaja-ilmiöstä. Et mä olin aina katsonut niitä kirjoja kirjakannen kirjakaupassa, että niinku se, siitä niinku tavallaan tuli mieleen, että tämä on joku tämmöinen niinku karvahattu farssi. Ja sitten mä en ole mikään suuri karvahattu farssien ystäväni, niin mä jotenkin aina jätin sen lukematta. Et sitten vasta kun elokuvan tuottajat lähti mun ne kirjat, että lukaisepas nää, että ne on kiinnostavia. Niin mä luin ja mä tavallaan imaistun siihen maailmaan vasta siinä vaiheessa ja tajusin, että ne on aika älykkäitä ja hyvin niin kuin havainnoivia ja näkemyksellisiä kirjoja. Ja mä pidin hirveästi niin kuin Tuomaksen tai sillä tavalla niin kuin mielensä pahoittajan tavasta katsoa maailmaa. Mun mielikuva on kuitenkin mun omani ja sitten tavallaan mä loin sen niiden niin kuin lukukertoja. Mä en ollut nähnyt mitään näytelmää, mä en ollut nähnyt mitään kuunnelmaa. Et mulla tuli voimakkaasti siitä, että mikä se niin kuin tyyppi on ja että se on, niin kuin, se on fiksu ihminen. Joku kuvaili, että se on introvertti, mutta sitten kun siinä kirjoja lukee, niin sehän pulputtaa ihan koko ajan. Et se ikään kuin pulputtaa, ja mä luulen siinä vaiheessa, että on ajatusääntä, mutta sitten joku vastaakin siihen, mutta se on pulputtanut. Eli se on puhunut koko ajan ääneen, vähän niin kuin jäänyt vahingossa jurnuttamaan ääneen sitä tekstiä. Et kyllä se on niin kuin, toivon sen näkemys nyt sitten Valkokankaalla. Että ei se ole sit, niin kuin sillä tavalla muuttunut. Että sitten siihen on tullut Antti Litjan niin kuin panos ja Antti Litjan muotoja ja miten Antti sen tekee ja sitten Tuomaksen kanssa kirjoitettu sitä, mutta kyllä mä oon tyytyväinen siihen, mitä Valkokankaalla on. Tosiaan mainitsit, että sitä on myös teatterissa tehty ja siellä muistaakseni Esko Roine on ollut esittämässä mielensäpahoittaja ja Antti Litjan myöskin näissä kuunnelmissa. Mitä syitä yleisesti elokuvan roolitukselle oli? Ja siis mulla oli mielensäpahoittaja itse asiassa, koska mä tosiaan en tuntenut sitä ilmiötä, niin mulla oli mielensäpahoittaja muutama eri nimi. Siinä olisiko kolme nimeä mä pyörittelin siinä. Ja sitten me linjatuottajan Sirkka Rautiaisen kanssa niin käytiin Turussa katsomassa, kun Antti näytteli siellä teatterilavalla tuon minianäytelmän. Ja Antti oli jotenkin omaksunut mun mielestä tosi hienosti sen hahmon. Ja totta kai se oli teatterin keinoin tehty, että sitten tavallaan niin kuin vaan se pitää muokata siihen niin kuin Valkokankaalla sopivaksi. Mutta se oli mun mielestä hivoa vapauttava, kun me lähdettiin sieltä ailemaan takaisin Helsinkiin, niin oli jotenkin semmoinen, että totta kai se niin oli maan mahtavia. Antilla oli omat epäilykset sitten siitä, että kääntyykö tämä elokuvaksi. Sehän on niin kuin ne kirjat on niin kuin, vähän semmoista päiväkirjamaisia. Niin me sitten kahviteltiin kerran ja mä kerroin tavallaan mun ajatuksen, että miten se elokuva pitäisi tehdä ja mitä se elokuva pitäisi sisältää. Niin oikeastaan silloin lyötiin kättä päälle, että eiköhän se niin kuin tässä on. Ja sitten ne muut roolit, niin Mari Perankosken Minia ja Iikka Forssin poika, niin me koekuvattiin. Et mä halusin sinne tuoreutta ja mulla oli useampia vaihtoehtoja. Marihan on ollut aika paljon tietenkin esillä, mutta sitä hänelle ei mitään isoja Valkokangasrooleja ole ollut. Ja Iikka Forssan on ikään kuin vähän niin kuin uusi löyty, että vähän TV tehnyt, mutta oikeastaan juuri muuta. Niin. Ja ne tuli sitten koekuvausten kautta, että Antti sitä aina näytteli koekuvauksia heitä vastaan ja löydettiin sitten sitä kautta ne oikeat vaihtoehdot. Kemiä toimi hyvin sitten. Näkyy kyllä toimivan. Tämä on ensimmäinen pitkä elokuva, jossa olet ohjaajana, mutta myös käsikirjoittajana. Eli miten pystyt tämän kirjoitusprosessin aikana erottelemaan nämä roolisi? Ei se oikeastaan eroa niin hirveästi. Mä oon noissa aikaisemmissa elokuvissa aina ollut myös tavallaan niin kuin mukana käsikirjoittamassa. Että siis ei tavallaan vaan mukana käsikirjoittamassa, ohjaamassa käsikirjoittajaa. Tai, ja oikeastaan varmaan kaikissa, olisiko me kaikissa kirjoittanut ohjaajan versioon. Eli tavallaan se ei niin kuin ole, että se ei eroa. Tässä sitten vaan niin kuin merkittävästi enemmän, että on ollut selkeästi ottanut kirjoitusvastuuta niin kuin sille tavalla, että on kirjoittanut yksin pitkiä ajanjaksoja myöskin. Et me tavallaan tehtiin, meillä oli aika orgaaninen prosessi Tuomas Kyrön kanssa, että siinä vaiheessa kun tuli mukaan, niin hän oli kirjoittanut yhden version. Ja se oli niin kuin Minian tarinaan pohjautuva. Sitten me istuttiin, lähdettiin vähän toiseen suuntaan, että mä haluaisin enemmän, että se olisi niin kuin mielensä pahoittajan niin kuin näkökulmassa kirjoitettu, kun se ensimmäinen versio oli Minian näkökulmassa kirjoitettu. Ja
Sitten Tuomas kirjoitti pari versioa, mä kirjoitin pari versioa ja sitten lähempänä mentiin kuvauksiin, niin mä sitten tavallaan otin enemmän kirjoitusvastuuta. Ja mä en näe sitä, niin kuin, se, että mä olin enemmän nyt kirjoittamassa kuin aikaisemmin, niin mä luulen, että se näkyy ehkä siinä, että aika paljon kuvia oli jo kirjoitettu käsikirjoitukseen. Että tavallaan jo niin kuin muutamat vahvat kuvat, mitkä mulla oli mielessä, oli siinä käsikirjoituksessa. Sitten taas aikaisemmin on ikään kuin ollut, joko mä oon saattanut kirjoittaa se viimeisen version ennen kuvauksia, tai sitten vielä käsikirjoittaja on saattanut kirjoittaa viimeisen version ennen kuvauksia, niin silloin ne kuvat ei välttämättä siinä käsikirjoituksessa. Sitten se on vähän eri prosessi, mutta muuten se on mun mielestä aika sama, että kyllä sun pitää olla tosi siinä sisällä siinä jutussa ohjaajana, vaikka sä et olisi virallisesti käsikirjoittaja. Elokuvan nimikkohahmo tosiaan elää elämänsä useammassa kirjassa, ja elokuva, niin kuin sanotte, on pohjautuu useampaan kirjaan tavallaan. Onko mielensäpahoittajan näissä valitusteksteissä tai kritiikkiteksteissä, mitä hän tavallaan kirjoittaa lehtiin, niin onko niissä mitään sellaista, mikä on ylitse muiden sinulle? Nyt kysyt vaikea. Mietin se tupakkamonologia, joka jäi pois tuosta elokuvasta, mikä mun mielestä niin kuin Se on, mä muistan, missä kirjassa se oli, mutta se rupeaa kritisoimaan nuorison tupakointeja. Mä oon aina tosi kriittinen tupakoinnin suhteen ja mä yritän aina välttää, että mun elokuvissa ei olisi tupakointeja. Jos sitä onnistaa senkin mahdollisimman vähän ja se ei mielellään olisi niin positiivisessa valossa esitetty. Mä oon aina ollut tosi kriittinen tupakoinnin suhteen, joka johtuu siitä, että mun isällänikin on tupakoinnista johtuvia sairauksia ja kaikkea tämmöistä. Se oli mun mielestä, se oli hieno se monologi, mitä me muokattiin se vähän sen elokuvan sopivaksi. Se jotenkin alkoi siitä, miten nuoret nykyään polttaa ja päätyi singaporelaiseen vankilaan. Sitten mä olin pitkään suunniteltu, että mennään Singaporeen kuvaamaan. Se kuva, kun mielensäpahoittaja päättyi sanoen, missä mielensäpahoittaja sanoi, että Singapore on kyllä hyvä paikka, siellä voisin käydä. Koska tavallaan purkka on kielletty Singaporessa ja purkan ylikäyttö johtuu tupakoinnista. Se on hirveän se monologi siitä, että se lähti niin kuin tupakoinnin, miten sehän aiheuttaa sen, että meillä ei ole kunnon olympiajuoksijoita, kun tupakoidaan niin paljon. Mutta sitten se lähtee siihen purkan ylikäyttöön ja sitten se lähtee siihen, että Singaporessa on purkan kielletty ja siellä joutuu vankilaan purkan salakuljettamisesta, niin Singapore, se on hyvä paikka, siellä haluaisin käydä. Sitten mä jotenkin pitkään sitä niin visualisoin mielessäni, että kuvataan se Singaporessa Antti Litja seisomassa karvahattu päässä ja sitten ihmiset, no varmaan asiaa näyttelijä pitää tehdä, mutta ihmiset tuijottaa sitä. No, mutta se jäi tekemättä, se jäi sitten elokuvasta pois jossain käsikirjoitusvaiheessa. Harmi, toi kuulostaa hyvältä. Ehkä tulevissa. Tosiaan mielensäpahoittaja on 80-vuotias mies, mutta itse olet ja Tuomas Kyrö on tietysti nuorempi. Eli kuuluuko tässä useampien sukupolvien ääni? Mä en osaa vastata. Mun mielestä mä sanoisin, että tuossa Tuomas Kyrö on tehnyt niin kuin hienon työn. Ja hän on tosi tarkka ja hieno havainnoija. Että hän kykenee niin kuin havainnoimaan asioita. Ja mä huomaan, että mä oon niin kuin luoja tyyppi. Mä en välttämättä osaa, niin kuin ikään kuin merkata kartalla, että mistä mä tämän on napannut tämän hahmon. Ja sitten mä vaan niin kuin luon sitä hahmoa. Kun taas Tuomas on havainnoinen, hän pystyy heti nimeämään, että no koska mun setä tekee näin. Ja sitten siitä hän voisi tuoda tämmöinen ajatus. Ja hän on tosi hyvä siinä. Mä luulen, että se on enemmän semmoista, että ne havainnot on tavallaan niin kuin ikään kuin tulee oikeista ihmisistä. Ja sitten kautta se on tämän sukupuolen näkemys. Ja sitten taas kun havainnoijat on tässä kohtaa tämmöisiä nuoria miehiä, tai toivottavasti koemme heittämme nuoreksi miehiksi, niin kyllä kai siinä on tavallaan semmoinen sukupolvien ikään kuin risteäminen tuossa elokuvassa. Ja musta on arvokasta, mä niin kuin samaistun, takai yksi, niin kuin sanottu, yksi syy, miksi mä tein ton elokuvan, oli mun oma isäni. Ja sitten siinä tietenkin, mitä ei noissa kirjoissa ole ollut, niin me ollaan kirjoitettu sinne vahvasti tämä isän ja pojan välinen matka. Ja isä ja pojan välinen kohtaaminen, mitä tosiaan niin kuin noissa aikaisemmissa kirjoissa ei ollut. Et nyt Tuomas kirjoitti sen tuohon sen uusimpaan kirjansa. Ja se on niin kuin tärkeä. Jokainen voi samaistua, jokainen tunnistaa varmaan oman suhteen samaan isänsä. Ja sitten taas minien ja appiukon välinen suhde on niin kuin, mä koen, että tärkeää, että tavallaan tutkitaan vähän tätä. Et siis pelkästään ikään kuin yhden sukupolven näkemystä, yhden sukupolven tutkiminen, vaan se olisi nimenomaan monen sukupolven kohtaaminen. Vielä lopuksi tuosta, kun tämä elokuvahan valittiin hiljattain
Toronton International Film Festivalille, eli mitkä ovat tuntos tästä? Tähän on suuri tilaisuus taas suomalaiselle elokuvalle. Se on tosi hyvä juttu, ja se on tänä vuonna toinen, vaikka peräti kaksi muuta suomalaista elokuvaa, ja se on tosi poikkeuksellista. Se on seula ja se pääsy on tosi, hakee varmaan 10 000 elokuvaa vuodessa, ja ne pari sataa ottaa, ja Leijonasydän napaperisankari Tonio C. Loulu, ja mä jännitin tosi paljon sitä, pääseekö tämä. Ja koska tavallaan niin Leijonasydän ja napaperisankarit, jos me ajatellaan sitä, onko leffa hyvä vai huono, niin Leijonasydämessä on tämä rasismi, joka on tietenkin universaali, varsinkin Pohjois-Amerikassa iso aihe. Ja sitten taas napaperisankareissa on tietyllä tavalla Lapin eksotiikka. Että ne on jo lähtökohtaisesti semmoisia, mitä ikään kuin ulkomailla se voisi kiinnostaa. Mielensä pahoittaa, kun se on niin sysisuomalainen, umpisuomalainen, niin kuin se lähtökohta. Niin kyllä mä niin kuin ajattelin, että leviääköhän tämä minnekään. Ja totta kai päästäkseen Torontoon elokuvassa pitää olla tietty laatutaso, että se on niin kuin, toisin sanoen Toronto antaa sille leffalle laatuleiman hyvä, että olette hyviä. Ja näistä 10 000 elokuvasta te erotuitte joukosta. Se on niin kuin se, mikä on niin kuin ikään kuin arvokasta siinä vaiheessa, kun me yritetään myydä sitä elokuvaa kansainvälisesti. Eli silloin voidaan aina sanoa, että elokuva on Torontossa, jolloin se ostaja, eli se on parempi kuin ne tuhansia muuta elokuvia, jotka sen on hakenut. Että se on tavallaan sellainen laatuleima. Nehän on aina mielipidekysymyksiä, mutta se auttaa sitä niin kuin ikään kuin elokuvan profiloimista siinä. Ja sitten taas, miksi myynti on tärkeää, no Suomi on lamassa, me tarvitaan veromarkkoja. Tai ei mikään ole lamassa olla, mutta se on meille tärkeää, että elokuva leviää. Kiitos.